Oikein loistavaa päivää juuri sinulle siellä arvon katsella. Tervetuloa Merkkaripalaulujen pariin. Tänään jatketaan Resident Evil 2 remakea. Viime kertalla me jäätin tänne save roomiin. Ja kiitoksia tosiaan kommenteista. Niitä tuli ja niin ihmiset oli sitä mieltä, että kaikki neljä skeneä vedettävä, joten kai ne vissiin kaikki neljä skeneä joutuu vetämään. Mä en tiedä, miten mulla nyt on viime aikoina tullut tällainen, niin kuin, että kaikki on tosi hyvin. Sitten kun mä rupean nauhoittaa, niin mun nenä leikkaa kiinni, mun kurkusta rupeaa tulemaan kuolaa. Aivan hirveä tilanne. En tiedä. Kai se jotain näitä nauhoittelukirouksia tai jotain sen sellaista. Mut joo, hei, tosiaan viime kerralla tapettiin bossi, tai no heittomerkeissä tapettiin, ihan pomot Resident Evilis kuole koskaan, näin tulee kerran takaisin. Kerran vielä takaisin, ja meillä tilanne tästä eteenpäin, meillä on aika hyvä tilanne. Mä en ihan tarkkaan muista, mitä kaikkea tästä tulee tapahtumaan, mutta sehän tekee hommasta vaan erittäin mielenkiintoisen. Sherry on mukana, vai oliko se Cheryl? Sherry? Sanotaan sitä Sherryksi tällä kertaa. Ensi kerran voidaan sanoa Cheryliksi. Ja me jatketaan eteenpäin. Jatketaan eteenpäin. Hilly. Here. Come on. Come on. Over there. Oi saatana, se lähti vauhdilla siin. Over there. Sit mennä. It's closed. Mitä nyt kummaa? Meillä ei ole mitään korttia sinne kyllä. Okay. Damn it. Need a key card. Key card. Here, come help. Hey guys, no help. And you're sure this is the way? This is how my mom took me last time. Sherry? Sherry, okay. I've been looking everywhere for you, Sherry. Brave little girl to leave your house in the middle of this mess. On the ground, hands behind your head. You can't be serious. Holy shit. On the ground, now. Se on tosissa. Sherry, tie your hands. Why are you doing this? Shut up. Tire. Tässä on tuo kyllä todella iljettävä. You tie her up now or she dies. Tosi iljettävä tyyppi. Jälleen kerran vaan niinku tosi hyvin onnistuttu. Hahmo luonnissa. What's this all about? Child endangerment for starters. Sherry. Come here. What are you gonna do to her? None of your fucking business. You hurt her, I swear to God, my brother is stars and I will fuck. Voi vaan potkasta. Get over here. What's your name? What's your fucking name? Claire! Sherry, you come with me now or say goodbye to Claire. Okay, okay, I'll go. Jos se sanoi Redfield siihen loppuun, mutta olisi kyllä paskonut alleensa. Oh god. Stop hurting her, please! Don't tell me how to do my job. Stop! Let me go! Let me go! Obviously nobody taught you manners. We'll fix that. Oh, yes we will. Let me go! Let me go! I'll get you, you fucker! You fucker! Nämä meni nopea tosin. Sekunnin huijaus ne oli siellä mäen päällä. Stay safe, Sherry. Sherry! Mistä pitää vaan muistaa, että se on... Niin siis mulla Sherry ja Sherry menee sekaisin. Key card first, then that asshole gets what's coming to him. Jostain syystä näin menee sekaisin. Tosiaan Silent Hillissä oli Sherry ja... Tässä, ei kun Cheryl, no niin, okei, nyt fokussi. Cheryl on Silent Hillis, sen pääjätkän tytär. Ja tuo on Sherry. Sherry, Sherry, lady.
Ja hän siis oli poliisimestari Irons. Raccoon Mountain June issue. Attention all Raccoon City heroes. Who's the most feared and yet respected man in town? The answer should be obvious and a resident in a fair city. That's right. It's Police Chief Brian Irons, MVP, eli tuo äskeinen tyyppi. Ja täytyy sanoa siis, joo, sehän oli alkuperäisessä kakkosessa kans vähän sellainen iljettävä limanuljaska, mutta tässä tuo varsinkin niin on onnistuttu uudelleen luomaan todella, todella upeasti kyllä. The man that scares the bejesus out of criminals everywhere and stern father that loves every last one of sinful citizens. Chief Irons is known for his great charity work, including bit contribution. Isoja lahjoituksia to the orphanage. Support for abused women, art preservation, animal conservation. Let us know if we're missing anything. Just when does our great hero sleep? When asked, the city is my extended family. I'm just doing what I do for my family, Chief Irons said with a soft smile. Se ei kyllä hymyile tossa. Bastard is the police chief? Oh my god. It's Forest. Police station B1 map. Yes, saatiin kartta sieltä. Kartta sieltä laitan talteen. Sä vaadit avaimen. Se vaatii tollasen avaimen. Meillä ei tollasta avainta oo. Mikä tää on? Express elevator chief. Not in general use. Eks tarkoittaako tästä, että mä pääsen sinne? Ok, eli tänne ei mennä vielä sitä vissinkään. Kohti seuraavaa aluetta. Siellä näyttäisi olevan punaista, joten vissiin tänne me mennään, koska täällä on vihreä. Täällä on vihreä. Miten tää auto on päätynyt? Siis mä monesti mietin näitä, kun näitä järjestellään. Siis miksi tuo poliisi... Siis... Miksi nää on parkkeerattu tänne näin? Sehän on hirveä työ kelaa niin kuin tuokin ajaa tuolta. Yrittää mahtua tänne. Tähän näistä vähän pakittaa ja sit kääntää, että sä oot kaikki ja sit on, en tiedä kyllä. Tai tuo mini tossa. Doesn't make any sense. Oh god. That's a leaker. Jill, can you go? Hello? Shooting range. Equipment disposal notice. Key to the item to be disposed. Key to patrol call 7439. Details. Pentagon no longer but doors and trucks and keys. Okay. Onks täällä? Examine. Tin storage box. What do we have here? Sieltä löytyy kuule. Eli taittunut avain, se pitää heittää pois, mut napit toimii edellä. A message from Mr. Raccoon, eli tää on tää, howdy boys and girls, it's your pal from the Raccoon City Zoo. It's always great to see you. Today I want to talk about something really important to me. You know my popular Mr. Raccoon toys? Well, I heard some bad kids have been using them to target practice, but that makes me really sad. Good little kids wouldn't be that mean, right? Plus it's super, super dangerous, so don't do it. Anyway, see you at the zoo. Mr. Raccoon out. Joo, eli kai tuli vähän sellaista käänteispsykologiaa. Että tota, älä ammu niitä, mut ammu vaan, sä saat jonkun palkinnon. Siellä olisi taas yksi. Siellä olisi yksi taas. Siellä on myös kaksi teitä. Tuo kyllä retvottaa tossa niinku meikäläinen sunnuntain. Ei mitään kiirettä mihinkään. Mä en tiedä minkä takia mä ammun noita, koska eihän me tähänkään mennessä ole ampunut mitään niistä. Se, että siitä oikeesti olisi mitään hyötyä räiskiin noita menemään. Käydä kattoo se. Nyt mennään varovasti. There is a leaker. Eli. Tästä sanot sinne näppi vielä. Näppi toimi. Tuit, se sano.
mitä sieltä löytyy. Sieltä löytyy pistooli. Sieltä löytyy JMBHP3. Se, että onko se hyvä asia, niin mä en tiedä. Sitä mä en tiedä. Kumpi itse asiassa on parempi pistooli? Tuo on 9mm, 13 panosta menee lippaan, se 9mm handgun. First use, voidaanko me examines. Siinä on tuollainen lasertähtäin ilmeisesti kans. Joo, custom parts, that's laser sight. Marvel of firepower at the time duel, how many rounds it could hold. Joo. Ja tota, nää nyt ilmeisesti, ei kyllä ne on 9mm, nääkin 9mm. Eli kai tää on vaan parempi ase sitten. Ymmärtääkseni. Eli me voitais periaatteessa nuo 15 ampua pois, että sen jälkeen voitais ottaa tota noin tää käyttöön. Onko mä tota asetta koskaan nähnykkään? Hello? Koskaan nähnykkään tässä. Huhhuh. Mä sanon teille, ihmiset. Where in the fuck did it go? Onko se nekin tänne venttiileihin tai jotain? Sillä on herb. Can I take the herb? Muistan tuot kuu oli tuo pikakäännös. Joo. Joo. Gunpowder. Why the fuck not? Älä välitä musta. Älä säkään välitä musta. Älkää välittekö musta ollenkaan. Voi olla, että on sen pylly. Aika hyvä pylly. Älkää välittekö musta. Please don't mind. Oh god. Ei mitään hätää. Kaikki on ihan hyvin. Everything is a-okay. Tänne me ei päästä. Ei. Se vaatii... Vaatiiko se jotain? Saadaanko me tota? Se vaatii jonkin sorti. Jonkin sortin, tota me ei tarvita kyllä enää. Me ei sitä voi tässäkään. Jonkin sortin kränkin, ja siis mikä oliko Resident Evil ilman jonkin sortin kränkkiä? Pysy siinä. Kyllä tämä on jokaiseen Resident Evil-peliin yksi kränkki kuuluu. Kuuluu laittaa. Hele. Melkein voisin lyödä. Ihan kumman tahansa mun kiveksistä vetoa, että tuo nousee tosi jossain vaiheessa. Mä en oo varma, onko mä koskaan... Oh god, siellä on flashbang. Niin, onko mä ikinä koskaan kattonut näitä kaikkia? Eikö... Combine. Okei, okay, no niin, mä rupesin miettimään, mitä helvettiin. Koskaan näitä läpi, kun tää on aina vähän sellaista, että sit pelottaa tavallaan, että jos sä jätät tai avaat, niin sieltä jostain tulee monsteria. Mitä vähempi monstereita, niin sen parempi tilanne. Tilanne meillä kaikilla on, se ei avautunut. Tai siis zombeja. Zombies. It's really powerful. Hui saatana! Eihän tää. Kaikki on hyvin. Vähän säikähin kyllä. Mitä tää peli voi säikäyttää mua vielä? Siis mä oon pelannut tää läpi monesti. Monasti on pelannut läpi. Joka kerta se yllättää. On se paska. Pitäisikö mun tehdä yksi? Nyt mä painan nuo ainakin. Pien ton sinisen tossa hollilla, että jos sattuu tapahtuu jotain sellaista. Mä nyt en tiedä, mikä täällä voisi meidät myrkyttää, mutta... Eihän sitä koskaan tii. Ehkä ihmisten toksisuus myrkyttää meidät. Siis ei sitä voi tietää. Kaikki on varauduttava. Niin voi vetää Blue Herbin siinä vaiheessa. Voisinko mä vaan ampua sut hengiltä? Ihan vaan just in case. Nothing. Hello? Onko sulla mitään itemiä siellä? Musta tuntuu, että mä en haluaisi ehkä niinku avata sua. Avata sua hirveän paljon pidemmälle. Ei sulla kyllä oo mitään siellä. Mä eipä takaisin vaan kaappiin. Takaisin vaan kaappiin. I don't need you. Kuitenkin tapahtui jotain ikävää. Joo, tää taisi olla se mitä me tarvitaan.
kaveri kanssa rötvää siinä muina miehin. Koska se on tainnut naama. Ei, oli sillä naama tallella vielä, se oli vaan vähän jotenkin, joo. Siellä ei ole mitään. Okei. Okei. You got something in here. You got the key. Se, että miksi se on siellä, niin sitä voi jokainen miettiä. Ja sitten ne lähtee. Sitten me lähdetään kanssa. Lähdetään kanssa. Come on. Viime hetkellä kerkes. Oh, älä kombaa näistä mihinkään kuin examine. Saadaan se on diamond key. Diamond. Motherfucker. Please be quiet. Miksi sä oot siinä? Nyt tulee tää niinku mun mielestä tää ongelma tässä videopelissä. Noit ei pitäis kuulla sua, mut silti ne kuulaa sut ja tietää missä sä oot. Oh god, se tuli sieltä. Tilanne näyttää ehkä erittäin huonolta. Okei, se lähti pois. Sieltä tuli vaan brrrr yhtäkkiä. Kato sinne, jonossa. Tää on mun hetki loistaa. Ihan niinku faktana sanotaan, että speedrunis, ei mä en puhu speedrunista. Mut tää vaan juostaan speedrunissa siellä. Se on se, miten tää homma toimii. Oh god. Stay on put. Se meni ihan hyvin. Vähän otettiin damakea, mutta pikkasen voi. Mitä me ollaan siis? Me ollaan caution. Fineista caution. Ei valta fine. Puri kova. Puri aivan helvetin kova. Tuolla ei tainnu. Olihan siellä diamond door kans, eikö ollutkin? Olihan täällä. Mä en tiedä, kun tässä vaiheessa taas, nää on vähän tällaisia, niin kuin totta kai aina puhutaan ajankohtaisista asioista, mutta sitten taas kaikki asiat aina ajankohtaisia, mutta Resident Evil 3 demo, remakein demo tuli. Ja mä sen demon pelasin läpi ja niin. Se oli ihan jees. Isommat mietteet kannattaa käydä, jos kiinnostaa, niin katsomassa siitä videosta, mutta siinä oli vähän sellaista tietynlaista, niin kuin gameplayn osalta se oli yhtä rautana, mitä tääkin ei siinä mitään, mä dikkailen tästä yli kaiken, mutta kun mä en ehkä vielä haluaisi ihan spoilata, niin kuin mä uskon, että suuri osa ihmistä on kanssa ehkä nähnyt ja tietää tämän pelin, mutta se oli lokkeli, filmi, niin sen takia en välttämättä puhu, mutta Nemesis oli jollain tapaa ehkä pieni letdown, se oli ehkä pieni pettymys, ja tietyllä tapaa ehkä niin kuin samat mekaniikat, mitä tässä. Kato, jätkä nousi ylös. Sunnuntai ohi. Loppuu tonne lepääminen. Sama moottori ja sama AI periaatteessa kuin tässäkin pelissä. Niin se ehkä vähän. Totta kai kyseessä oli demo, ettei voi ihan tarkkaa tietää, mitä sitä lopullinen peli. Hyvin mahdollista, että tässä vaiheessa, kun joku joskus tätä katsoo, niin lopullinen peli on julkaistu. Ja me tiedämme, mitä mieltä me olemme siitä. Mutta vaikutti tosi hyvältä. Se oli tosi kiva pelata ihan niinku tätäkin. Mutta sitten se oli vähän se Nemesis siinä sellainen. En mä nyt välttämättä halua käyttää termiä pettymys, mutta se oli vähän sellainen. Sanotaan, että se ei ollut niinkään pelote, vaan rasite. Lisää sinisiä herpeä. Minkä ihmeen takia täällä on sinisiä herpeä näin paljon? Shoulder stock. What the? Meneekö tähän? Oh, se menee siihen. Se vie 2 slottia. Mikä juttu tää on? Totta kai se vie 2 slottia, mutta mikä juttu tää on? Nyt mä en saa ottaa mitään mukaan. Ai. Sä oot gunpowder. Inventory is full. Me oot tullut takas. Vetä vivu. We need to come back. Who's there? Ehkä mä tuon revolveri kuitenkin, me saadaan se tyhjäksi. Tässä ei tainu saada sillä niinku unload weapon. Unequipe on kyllä. Shortcut, niin saa tuolta säädetty. Saa säädettyä sieltä. Hele.
Herbi, mutta ei valitettavasti saada. Toki mä voisin kombainaa tonne, mutta en mä sitä. Freeze! Raccoon! Jorandor Arrest. Tervetuloa Chief Ironsin toimistoon, joka on tosi kodikas. Tänne metsän lähellä, että sä oot eläinten ympäröimän. 5/5. Copy of emails to Chief Irons. Police Chief Irons, as thanks to your unwavering support, I have deposited a small sum of into your account to use as you see fit. I hope I can count on you to main surveillance of subordinates, especially ones survive the mansion. Get rid of them if you must. Subordinates, especially the ones who survived that mansion. B. Get rid of them. Sitten puhuu ne, siis ykkösen, eli Chillistä ja Chrisistä ja Väristä. Police Chief Irons. I ran into some trouble with Umbrella headquarters. The suits want to take the fruit of my research away, but don't worry. This will all blow over soon. Just keep doing what I tell you and everything will be alright. VP, siis mikä on VP? Oh my god, it's Forrest. You are up to security around my lab. Your muscle heads are to shoot any suspicious person on sight. Doesn't matter if they kill them or even if they're Umbrella employees. I'm so close to completing G, and no asshole is going to get in my way. Birgin, onko? Mikä se? Walter Birgin. Police of Irons. Get your shit together and do your fucking job. I told you I need more security in the sewers. Don't you know how critical of a time this is for me? As for the money, I can pay you whatever one once I take over, but not before. Why don't you get that? Never forget how expendable you are. Oh god. Hirveät painostukset sieltä kuule. Vai mitä herra pesukarhu? Or what? Siinä on... Ne taitaa olla submachine gun. Joo, submachine gun ammoja. Siellä on arkku. Siinä on myös kahvi. Mullakin on kahvi. Se on vaan sellaista, se on aamulla keitettyä ja aamulla keitettyä ja... Ja... Se siihen. Ja se on vähän sellaista ei hirveän hyvä, sanotaan nyt suoraan, että se ei hirveän hyvä, mutta silti mä juon sitä. Mä juon sitä, koska mun täytyy juoda sitä. I need to drink that. Joo. Aina se loppuu panokset, mun samurai Ed. Käydä nopea siellä alhaalla. Mä uskon, että me mennään sinne alas kyllä joka tapauksessa vielä, mutta mä käyn hakemaan ne asiat, mitä sinne jäi. Laitetaan kaikki arkkuun. Koska siellä nyt oli mikä Blue Herbia jotain, niin käydään siinä nopea pyörähtämässä. Gunpowderia taisi olla kans vissi. Joku ei tän kauempana kuitenkaan on. Itemit mukaan. Jännä kyllä, että tarjonta Blue Herbeä noin paljon. Se oli Gunpowder, se on vielä white, joo. White powder. Nyt kun katsoo karttaa, niin everything is cleared. No more items in here. Oho, siellä on nykäs. Mä en tiedä, mä tosiaan pikkasen. Toivottavasti tää nyt ei nyi mitenkään. Mä nostin mun bitrateä vähän ylemmäs. Ihan vaan sen takia, että mahdollisesti näyttäis paremmalta. Totta kai YouTube aina vähän suttaa, kun se pakkaa asioita, niin ei lopputulos tuu olemaan sit niin hieno, mitä koneelta kattoo, mutta tästä huolimatta, mä pikkasen lisäsin. Mä voisin periaatteessa ottaa yhden Mixed Herbin tohon, että jos sattuu jotain käymään, niin... Ja me voitais periaatteessa ehkä tallennus ottaa tohon myös. Save siihen myös, niin on hyvä jatkaa. Siitä on no TMP. En mä tiedä, onko se TMP, mutta Resident Evil 4:sta jäänyt aina mieleen se, että SMG on TMP. Ne vielä arkkuun sitten. Ja nyt uusi tallennus, koska oli siinä joku juttu. Taxidermy log. White-tailed deer, male approx 6 years old. Place of capture, Arklay Mountains, length blah blah blah.
pleased with how it turned out, but I'm getting tired of working these punny things. Maybe time to move the more challenging animals. Siberian tiger, male, approx 4 years old. Khabarovsky Krai. I nearly came when I sliced its yellow belly open, its warm gut spilled out. I still smell of the wild beast. This is the life. Siis niinku kirjaimellisesti tulit melkein. Oh god, Iron, sä oot oksettava tyyppi. Pig, female, 22 years old. Place of capture, Raccoon City. The specimen's body is soft, sweet and white all over. And it's all mine, forever. Tämmöstä tuntuu nyt, jos sika, mistä puhutaan, vaikka saispa vähän täytettyä naista. Mitä helvettiä, Chief Irons? What the hell? I can't believe. What a monster! It's a tiger. Ällöttävä tyyppi. Siitä löytyy ruutia. Hirveästi tää tarjoaa kyllä ruutia. Ruutia lisää. Mitä sieltä löytyy? Repair shop letter. From your description regarding the electronic lock on the door in the police chief office, it sounds like something needs replacing. You will need some power panel parts to fix the issue. Fortunately, the repairman from our... We sent a few spare parts with him, and he reported the left one a third floor east storage room. If something goes wrong, I need more door blades. Clock tower. The clock towerista löytyy lisää sitten. Sen sijaan, että olisi voinut kaikki tuoda samaan kertaan. Toi vaan osan. Ja sieltä löytyy sitten heart key. Näin. It is a key made of heart. Eikä nyt sydämestä ole tehty. Eli tänne me tarvitaan tota noin. Thank God. The key card. The key card. It's made of keys. Joo, eli tähän tarvii. Tää on sellainen puzzle kyllä niinku ihmiset, et en tiedä. Tässä pelissä on kaksi puzzlea, missä saattaa mennä 4 jaksoa, ja tuo on toinen niistä. Oi luoja. Tilanne on mitään hirveä. Powderi pois, avaimet pietään. Mä nyt mietin, kun meillä on 2 asetta, mutta pitäisikö mun ehkä koittaa ampua tuo tyhjäksi sitten. Ampua tuo tyhjäksi. Oliko se muuta jotain? Ei ollut. Ihan mä olisin kattonut niihin hyllyihin. Pääsee käsiksi. Ja sit laittaa se tota noin. Hele! Eli mä tulin tänne. Yhen ammuin! Yläkerto. Siellä on alakerto. Holy fuck. Sir. Äkkiä niinku mitään tapahtuu. Mä menen laatikolle ja mä otan mun lankut ja mä muuraan nuo saatanan ikkuna kiinni. Nyt kun me ollaan niitä lankkuja kerätty ja me ollaan mihinkään niitä laitettu, niin missä mun puuvarasto sieltä löytyy? Kaikki 3 mukaan vai sit mennä? Voi olla ehkä maailman turhin muurata näitä, mutta kun nyt ei ole mitään muurattu, niin muurataan nyt jotain. Ne pahimmat käytävät on jo vissiin jengi puskenut läpi niistä. Älä tuu. Sori poliisi. Jäät sinne. Pääsekö tästä? Ei siitä ei pääse. Oli mitään vaan niinku yksi ikkuna. Only one window. Let me out. Siinä on panos. Combine. Se on tonne box. There is a box. It is a box. Se tarvii se jalokin. Ui saatana! Oi ja sitten. Moi. Se tarvitsi spadeki. Eiku, onks se spadeki? En mä tiedä. Miks tää antaa mulle näin paljon ruutia? Ui herranjumala. Kaikki, joka pelannut alkuperäisen Resident Evil 2, muistaa kuulusteluhuone.
Kyllä se vähän säikäytti mut vieläkin. Ei sit pääs mihin. Kato. Kaveri olisi tullut sisään. Onneksi mä olin fiksu kaukaa. Täysin lankutta kiinni. Olisi se ruvennut harmittaa hirveästi, jos olisi kaveri tullut sieltä läpi. Nyt en ole ihan varma, mutta mulla on jotenkin sellainen muistikuva, että me ei tässä... Olisi ottaa sut sieltä. Me ei tässä Hetlyt sellainen, mitä siellä on. Siellä Stars Patch! Nice! Ja kun Stars Patchia examinataan, niin... Oh, se tulee USB-tikku. A dongle key! It is a dongle. Joo, meillä on yksi lotti. Yksi lotti niin. Me mennään tuo viemään safe roomiin ja... Kai mietit, onko meillä hirveän paljon... Toki me sieltä safe roomista saadaan sitten tuo dongle key kasvatettu. Dongeli sinne. En mä nyt tiedä, me varattamme kaikkia granaatteja, jos meillä on kolme flashbangia, niin eikä me niillä varmaan pärjätä. Niillä varmasti pärjätä. Tänne ei päästä, ei. It is closed. Sieltä lisää lankkuja. Luoja kiitos, meillä on lankut vielä mukana. Ei tuu sellainen fiilis, että... Olis inventori tyy... Sieltä löytyy... Flashbang. Eikö näitä voi mennä... Okei, kolme on maks, mitä pystyy. Ei? Joo, okei, kolme on maks, mitä pystyy. Pystyy laittaa päällekkäin. Älytön määrä. Panoksia. Lisää panoksia. Even more bullets. Here, have some more bullets. Do you like them bullets? Mihin tää vie? Se vie ulos, okei. Mihin tää vie? Tää vie tänne varastoon. Joo. There is a monster. Siellä on gear. Metal gear. Se taisi viedä mun mielestä, vaikka se pari inventuur slottia. Just noin. You bastard! Täällä on toinenkin tyyppi. Musta tuntuu, että se ei kuollut, mutta se vaatii... Sä oot siellä kans! Miks sä oot siellä? Miks te kaikki oot siellä? No nyt ammut Justin kerran. Just näin. Mä nyt oon aloittanut ton tappamisen, niin mä haluisin tappaa se ehkä loppuun asti kanssa. Jos se vaan suinkin herroille sopii. Siis basuukan panoksen. Jos se suinkin vaan herroille sopii. Jonkun on kuoltava tänään. Se tuu siinä. Mihin se sun kaveri meni? Älä suojele sitä sun kaveria, sen on kuoltava. Me nyt aloitettiin tää tanssi, niin se on vietävä loppu. Mihin se katoo? Se on taas jossain hukas. Jaa, sitäkin joku väistö. Kiitos. Kiitos. Nyt mä voin elää yöni rauhassa, kun tiedät, että yksi noista on kuollut ainakin. Kaksi lotta siinä on pasuuka. Katsotaanpa, onko tää mahdollisesti jopa... Onko siellä hardkeyta lisää? On siellä vissiin hardkeyta lisää. Niin tää mie. Hele. Ui saatana, mä sain heitää sen. Mr. Raccoon! Siis niin, tää on ilmeisesti nopeampi. Tosi nopea tähätä tässä, ei tarvi venata sitä. Pitäisikö mä ottaa tuo puukkomessi? Puukkomessi. Ja varovasti avataan tää. Joku hattu. Ui saatana, sä tulit sieltä vauhtia. Hirveällä vauhilla. Me otan taas mennä arkuun. Nyt me saadaan toki tuo pistooli heitettyä pois kanssa. Pistooli heitettyä. Sä oot lukos. Joo. Muista sitten tänne jää vielä.
tänne jää vielä kamaa, joten tota noin. Back to storage room. Tää on taas tällaista niinku arkkurallia, voisi ihan hyvin olla tän jakson nimi. Mietin täs kun säästää tuo. Sainkin nuo pängit heittää pois. Ehkä me nuo laudakin heitetään. Siis tuo electronic partsi. Heitään se toistaiseksi veksi, koska me ei sitä vielä tarvita. Näistä kaksi slottia. Sä ilman muuta pois. Nyt on 3 slottia. Pasukaakaan me nyt ei periaatteessa tarvita, mutta se nyt on se hätävarana tuolla mukaan. Mikä tää nyt on tää mun valikkoralli tässä? Koska mä oon tyytyväinen? Onko mä ikinä tyytyväinen? Olisiko me ei tarvita pasukkaa nyt? Joo. Riskiveto, mutta... Kai se on. En minä. Kai se on. Riskiveto, mutta joskus niitä on tehtävä. Joskus niitä on tehtävä. Kaikki avaimet on mukana ja tuota, sit me lähdetään ulkosalla. Hili. Ja lisää herbejä, sinisiä herbejä. Mä en oikeesti ymmärrä tää sinistä herbien määrää. Miksi tää tarjoaa näin paljon sinisiä herbejä? Tässä ei oo mitään, mikä myrkyttää sun. Nytkö tulee käärmeet? Älä mää! Käärmeet joka paikasta. Mitä tapahtuu? Ei mitään. Miks mä voin vetää? Okei, nyt mä voin. Herä viipu. Take a shower. Okei. Doesn't work that way. Meidän täytyy jostain käydä säätämässä. Okei, siellä on zombirouva. Meidän takana. Sen zombiherra meidän eessä. Mr. and Mrs. Zombies. Ei se nyt oikeesti päässyt mun käsiksi. Tiukka paikka. Miten se pääsi mun käsiksi? No, saadaan tuo käyttää. Tuo on kyllä niin. Tuo on ylivoimaisesti kyllä parasta ikinä tässä videopelissä, kun sä ammut niitä päähän, ne ei... Nyt oikeesti. Oikeesti! Jumalauta! Mikä juttu tää nyt on? Peli otti niskalenkin, etten sanois. Mä nyt teen näin. Näin ei saa ikinä tehdä, mutta mä teen näin, koska mua ei kiinnosta. Päästään fine-tilaan. Päästään fine-tilaan. Koska fine-tila on hyvä tila. Niin, eli me ilmeisesti käännettiin sitä, että mistä se vesi tulee. Nyt se tulee tuolta tonne. Mikä on kiva juttu. Jei! No siinä se on... Voi jumalauta, tää peli kyllä nyt jyketti mä ihan täysin. Voi vaan ihan täysin jyketti. Hello! Jesus, stay back! Jesus! Mr. X! Aina mitään puhattu pois päästä. Älä, anna mä tuun nopein. Hei, siellä on panos. Joo. Missä sä oot siinä? Ah! Älä viit! Sit mennä. Then we go. Siellä se tömpöstelee perässä. Kuka siellä on? Se jäi hii... Oh god. Exco on kivituja. Ja sillä. Mut nyt ollaan taas täällä. Hei! Edelleen tää helvetin kassakaan.
Today is the day. Tää kerta on se kerta, kun mä... Mä vetäsen ton kassakaapin auki. Tää pelikerta, mä pistetään tosissaan. Marvin, on se kunnossa? Marvin, kaikki hyvin. Tuli. Reitti on valmiina. Oh god, Marvin! Oh god, no. Marvin... Motherfucker. Rest in peace, Marvin. I'm sorry. Kaikki siis Marvin täytyy. Halo? What the fuck? Mistä sinne tulit? Mikä juttu tää nyt on? Kaverilla ku ihan omat reitit kyllä. Ok. Voi vaan kierrellä täällä ympäri. Mitä me oltiin tekemässä täällä ensinnäkin? Meillä vissiin ainakin jotain huoneita käymättä läpi. Mennään tänne alas toistaiseksi. Voi herra äksua. Mikäs täällä on tilanne? Te ootte vielä kuolleet, kiitos. Sä oot vielä messissä, kiitos. Oh god, täällä on... Ai! Fiilis, kun luulet kerkeäväs pääseväs. Sä tulit tänne kanssa. Ui, me muuten melkein kuoltiin. Nyt on tilanne päällä. Nyt joutuu myöntämään, että nyt on tilanne päällä. Älä juokse. Miks tää peli on yhtäkkiä vaikee mulle? Why you so hard? Let me be. Mä luulin, että me ollaan ystäviä. Mä luulin, että mä niinku... Tää peli on mun puolella. Me ollaan oikeesti... Eikä tossa on arkku kyllä. Mä otan yhden vihreän sieltä. Mun on pakko käyttää. Ei tää ei varmaan toimi tässä vaiheessa. Älä hyvää jumala tuu sieltä nyt kun mä oon täällä. Täällä on arkku, mä oon turvahuone. Voi luoja tätä videopeliä. Ja sit mennään. And there we go. Ash, etten sanois. Mä meen sinne kuitenkin. Mä en kierrä tuolta, koska musta tuntuu, että tuo herää tuo tyyppi. Okei, eli siinä on tullut likkeri. Nice and easy. Mihin sä menit? Sä oot siinä. Ok, mä menen tänne. Okei, täällä on se, tää ovi. Tää meni Steam's. Heart key goes here. Hello. Siinä on tuo viivu. Sua ei tarvita enää, eli mä voin discard sut. Yes. Mä otan sut. Yes. Ja. Oliko täällä jotain muuta? Mä voin katsoa kartasta. Täällä on granaatti. Täällä myös on. Gunpowderi. Täällä myös on Mr. X. Kummalta puolta sä tuut? Missä granaatti? Se on tuolla päädyssä. Mihinpä mä katsoin? Okay. Nyt sieltä. Okay. Nyt tuli muuten. Ota. Oh god! Yksi kierros vielä, pojat. Sitten mennään. Joo. Oh god! Onohin tän, mä tulin väärään käytävän, niin on tuskin saat täällä ikävästi. Ai. Eihän tää kaikki on vielä ihan hyvin. Voi räjähtää. Kovaan on save roomissa! Mitä mä oon Red Danger taas? Mä joudun tallentaa, koska mä kuolen. Onneksi meillä on herpeä. Miten tää peli on näin vaikea yhtäkkiä? Kolmannenkin DCM. Kolmannen kerroksen lokkeri. Mä tarvin kahvia ja vettä kyllä niinku sekaisin. Tää on aivan hirveä ollut. Aivan hirveä kokemus tää nyt kaiken kaikkiaan ollut kyllä.
aivan hirveätä. Tää kattoo ihan nyt tilanne. Meillä on hirveästi kyllä. Meillä on panoksia myös. Panokset mukaan. Eli meillä on 3 mixedia, 2 vihreätä, 3 first aidia. Joo. Joo, kyllä me pärjätään. Kuuluisi viimeisi sanoa. Mä en tarvinnut lankkua. I don't need those blanks. Mä oikeesti kyllä hirvittää, miten paljon meillä on mennyt. Miten hirveästi meillä on mennyt näitä. Mun on pakko ottaa save, koska mua nyt oikeesti pelottaa. Mä en tiedä mikä tässä on. Onko tässä nyt se, että kun tuli tuo kolmonen pelattu ja se meni vähän silleen niinku, en mä tiedä. Tai se kolmosen demo. Mä tästä nopea. Älkää välittäkö musta. Mä tästä vaan nopea. Okei, pysy sä siellä. Pysy sä siellä. Mutta eikä tää auki? Siis mikä? Mikä oli DCM? Kolmos on lokkeri. Mä oon toisessa kerroksessa vasta. Eikö ollakin? Pitääkö mennä sen kolmos? Ei saatana. Voi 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 voi. Pysy sä siellä kans. Ihan tähän. Ei mitään. Kaikki on hyvin. Joku voisi luulla, että mulla on oikeesti joku paniikki tässä, mutta faktahan on, että ei minkäännäköistä, ei minkäännäköistä hämminkiä. Lyödään se kuule siihen, avataan sieltä ovi. Käydään hakemaan jatimaa. Sieltä löytyy Uzi. Ja siinä on tota noin niin. Letter to Stars members. To my best Stars buds. How you all doing in the drab old station? Hanging against old irons. Me, I just got back from the date with the hot chick. Bet you can guess what we got up to under the extra large umbrella. What we got up to under her extra large umbrella. Europe is amazing. 1 month is in no way enough to scratch the surface. Maybe I'll extend my vacation for another 6 months. Barry, don't even think of coming to join me. Won't want to make all the cute girls cry, yeah? So just leave the babes to me. Jill, if Claire tries to contact you, please let her know I'm okay. Chris Redfield, August 29. Mä en tiedä, onko tää vähän sellainen salaviesti tavallaan, just niinku kun iso umbrella ja kaikkea tän tällaista ja niinku, ets niin. Et se, koska Chris hän on Euroopassa vissiin tutkimassa. Mä nyt en oo ihan varma, oliko Code Veronica. Kun eikö Claire lähde tavallaan niinku tästä etsimään ehkä Chrisia ja ja se päätyy sitten Chris is our old partner, you know. Ja MQ-11. Niin, Code Veronica, niin sinne palataan Claire Redfieldille ja siinä myös palataan kyllä Chris Redfieldille. Ja se oli jossain saarella, jos en mä tiedä. Mä aivan pihalla tästä loresta. Onko mä kattonut kaiken täältä? En oo kattonut kaiken. Niinkö sen dongle? Ota dongle takas. Don't leave dongle hanging. Take the dongle. Onko nyt kaikki? On, nyt on kaikki. Mutta ei mitään, unohtakaa kaikki. Unohtakaa kaikki. Niin mä mietin nyt, että mihin me päästään täältä. Sä saat olla siinä. Mä en estä sua olemasta siinä. Mä vielä katon sua silleen, että sä varmasti jäät siinä. Koska täällä on tää. Täällä on tää. Käytän se siihen. Ja mun mielestä tää nyt tuli useles. Joo, it is useles. Ja täältä löytyy gunpowder. Siis tää tarjoaa vähän älyttömän määrän ruutia. Mä voisin oikeesti niinku älyttömän määrän ruutu. Ei keksi mitään. Okei, sitten häntä. Hei, halo? Ei se nyt niinku alakaan, kun siis tää on vähän vaikea välillä silleen, että mistä tää nyt alkaa.
Hello? Niin nyt on tää jäänyt pohjaan tänne vissiin. Kö? Fuck. Ei. Ei. Tuo. Ei. Vai alkaako se siis tosta? Joo, nimenomaan, kun se alkaa tästä. Se on vähän confused silleen aina välillä. Tuntuu, että en saman verran. Ei, kun se alkaa tosta. Siis kun tää on super confused välillä, niin kuin, mitä nää mennään. Mut noin, kyllä se meni kuitenkin. Sieltä löytyy... Spare key! Yay, examine the ski. Amazing. Sitten käydään se laittaa sinne alas, me saadaan se loppukin kaappi tyhjäksi. Mut sitä me mennään käymään täältä. Onko täällä ketään? Täältä... Onko tossa pöydällä jotain? Onko se kuollut? Ei, jos oli vaan heijastus. Okei. Okay. Ja sä tuut sieltä, totta kai sä tuut sieltä. Tästä nyt taas tuli tällainen, joo. Joo, okei! Okay. Sä veit kolmoisliipin. Mikä juttu tuo oli? Nyt täytyy silleen niinku rehellisesti sanoa, että never seen that before. That was the first time. Se, laskinko mä oikein? Mun matikka ei aina ihan 5/5, mutta mä oon sanonut fiilis, että se olisi 3 kertaa. 3 kertaa sykähtänyt meidän kimppuun. Kai se oli tuolla alhaalla, on se. Moi, mitäs sä mä ajattelit tehdä? Ja te kaikki tulitte takaisin. Totta kai tulitte kaikki takaisin. Ja te tuutte portais mua vastaan. Ette tuu. Luojan kiitos, mä kerkeen juosta tästä. Joo. Ehätä. Nice. Yksi vielä. Okei, sit täytyy lähteä. Oliko siinä? Mä näen täysin varmalta. Miten katotaan. Tää on tällainen hyvä esimerkki mun mielestä huoneesta, missä niin kun Mr. X ei enää ole kovinkaan iso uhka, vaan se on... Ehkä mä menen tänne. En mene! Tää peli nyt on kyllä jostain syystä hirveen vihanen mulle. Älyttömän vihanen mulle. Älä ota sitä kaspi. En mä ois halunnutkaan sitä kaspi. Nyt tarvitaan ratasta ne, mitä mulla ei oo mukana kyllä. Repair plan! Location, police station, west side clock tower. Due to the high cultural value of the bell, I'm calling specialists to make repairs. We'll go on the details of the... Steps to secure the bell since you... Okay. Okei. Joo. Mä en nyt oikeesti, ihan oikeesti tiedä, että minkä takia tää peli on näin vaikea. Miksi sä oot niin vaikea mun? Eli me tarvitaan tänne rattaat. Rattaat. Me lyödään rattaat tohon, ne rupee pyöriin, avaa meille tikapuut. Joo. Kyllä. Siellä on zombi. Siinä on zombi. Otan ton. Ja mä joudun käyttämään sen saman tien. Pääsinkö mä tosta ohi? Kiitos. Pääsin. Kerrankin. Mut siis just tollasii niinku... Onko mä nyt ihan väärässä? Niinku, musta tuntuu, että tosi typerältä sanoo, että niinku se yksi zombi hyökkäs 3 kertaa putkeen, mitä niinku kirjaimellisesti, rehellisesti ei oo ikinä tapahtunut aikaisemmin. Millään mun pelikerralla, niin koskaan ei oo zombi hyökännyt. Hyökännyt tota noin.
kolmesta putkea. Nyt Claire. Olkaa hyvät siitä. Sä oot siellä alhaalla, ok. Se on hyvä, että sä oot siellä alhaalla. Miten sä muuten oot siellä alhaalla? Mitä sä poju teet siellä alhaalla? Tuo on kyllä aina niin parasta, kun ampuu... Eikö me mennään tänne? Ampuu kaveria päähän ja... Brrrr, se sano, ampuu kaveria päähän, se ei niinku minkäännäköistä knockbackia ota siitä. Ylivoimaisesti paras tilanne elämässä. Ja vielä kerran huuh. Up here. Siellä on se, mitä me halutaan. Small gear. Laitetaan siihen. Pistä iso rata siihen. Ja... Laita pieni rata siihen. It just works. Kellotorni ei ole selvästikään suunniteltu tekemään se homma, eli soittamaan kelloja, kun joku aikamäärä täyttyy. Se meni ihan apeshit silleen, että oh god, what I need to do. Tää tulee tän. Mikä on tän? Tämä on jotenkin ihan sekaisin. Ihan sekaisin, että missä mä oon. Selvästi pitäisi pelata enempi. Sieltä boksillinen juttui. Obtain the parking karate key. Karate key. Ois voittu karate avain. Mä tarvisin sitä tähän tilanteeseen kyllä. Me ollaan toisella puolella tätä. Okei. Siellä on Large Gun Powder. Mr. Raccoon! Täällä ei ollut mitään muuta. Joo. Siellä on selvästi ruutia Vestorage ruumis vielä. Siellä on dialogki. Mhm. Aivan. Meillähän ei selvästikään oo kartano, kun poliisilaitos vielä täysin. Siis sä nyt! Sä oot siellä. Mihin se yksi jätkä meni? Sä oot ryöminyt sinne. Päätit nousta kuitenkin mun kunniaksi, kiitos tästä. Ja. Kun tonne meidän pitäis mennä, mut siellä on likkeri. Tai meidän tiedä pitäiskö mennä, mut siellä on zombia likkeri. Musta tuntuu, että siellä myös on. Herra X. Tässä jossain huudella ainakin. Älä täällä. Oh, thank God. Se on vähän sellainen, että kun se toki se aina yllättää välillä. Ja se on vähän niin kuin se ideakin, että se yllättää välillä. Mutta jonnekin tänne locker roomiin meni. Mikä se oli? Se... Mä oon unohtanut ihan täysin. Uskaa tähän. Se oli CMD, oliko? CDM. CD.
pääsi CDN. Motherfuck. C ja Z. Letter from best friend, hand grenade, flask grenade. Nää on tutorial. Police station. Spare keys. DCM. Niin, niin. Se on niinku Devil May. Ei se on joku. DMC. Mitä sieltä löytyy? No joo. Kyllä, kyllä. I'll take it. I'll take it. Ilmaisia panoksia, niin kyllähän mä otan. Tuun tästä nopea. Älä välitä musta. Älä välitä musta. Te myös täällä alhaalla voisitte olla välittämättä musta. Please don't mind me. Don't mind me. No joo. Ja lyödään ne sinne. Tarvitaanko me tuota submachine gun? Niin kuin mä en oikein tiedä. En välttämättä sitä tähän väliin tarvita kyllä. Kahta puukkoa kai mun mielestä tarvitaan. Totakaan me ei tarvita. Totakaan me ei tarvita. Eikö totakaan tarvita. Tota me voidaan tarvita vielä jossain vaiheessa. Jossain vaiheessa. Kyllä, kyllä. Panoksia rupeaa olla aika silleen taas huolestuttava vähän. Toki meillä on gunpowder ihan kivasti, mutta tuota, vielä kun sortataan kaikki, niin kyllähän meiltä löytyy. Mutta sitten kun haluaisi vähän säästää, että saadaan näitä flame roudeja. Ei flame roudeja itse asiassa saadakaan, kun saadaan tota noin. Niin saadaan. Acid roundeja mun mielestä, eikö? Mitähän me nyt? Okei, ehkä me säädetään noin. Yes. Kyllä, kyllä. Mut hei, kuulkaas ihmiset, voitais tän kertainen jakso lopettaa tällä kertaa tähän. Tää oli kyllä melkoinen clusterfuck niinku kaiken kaikkiaan. Nyt niinku oikeesti Resident Evil 2 oli vähän silleen, että jaa, säkö luulet osaavas pelata tätä? Well, fuck you. Ja turpiin tuli kyllä urakalla, mut me ollaan vielä hengissä. Me ollaan vielä hengissä ja me ollaan ihan hyvin varustauduttu kuitenkin ja tota noin, niin kaikki on sen puolen vielä ihan ok, ettei muusta väliä. Ensi kerran kun pelataan, niin käydään laittamassa nuo palikat sinne sähkölukkoon, niin meillä on poliisilaitoksella vielä vähän tutkittavaa mun mielestä. Edelleen se kassakaappi, jos on nyt mysteeri, mitä ei saa auki mitenkään. Uskon, että sitä ei ole tarkoituskaan saada auki, mutta jätetään nämä kaikki tota noin, seuraavan kertaan. Ei mitään, kiitoksia hei kaikille, että olitte mukana. Jättäkähän kommentti, jos siltä tuntuu jo peukkua, ja Mr. X, voit jättää muut rauhaan. Ei niinku mitään muuta. Näkyylään seuraavissa videoissa, ei muuta kuin oikein mukavat jatkot teille kaikille. Se on meikäläisen puolesta. Moi moi! Moi!